Meitä ei niinku noterata millään tavalla, mikä on ihan ok, että ei me pelata heidän huomion takia, vaan me pelataan sen takia, että me voitaisiin voittaa jotakin, mistä voi sitten olla ylpeä joskus vanhoilla päivillä, mutta se on mitä se on. Antaa ennakkosuosikkien olla ennakkosuosikkeja. Me ei olla ennakkosuosikkeja. Meidän ei pitänyt päästä edes playoffeihin ennen kuin kausi alkoi. Lähdetään siitä vaikka liikkeelle. Lopuksi terveisesi kotkalaiselle koripalloyleisölle. Älkää olko niin kriittisiä. Yrittäkää kannustaa enemmän. Silloin kun on heikko hetki, niin silloin pitäisi just huutaa. Silloin pitäisi just tukea sitä viisikkoa, joka on kentällä, eikä ruveta kritisoimaan ja huutelemaan valmentajalle, että ota se jätkä vaihtoon ja näin. Ottakaa mallia niin kuin joka jätkä siellä ja naiset ja kaikki lapset. Ottakaa mallia niistä 4-5 kaverista, jotka istuu joka päivä meidän kori alla ja matkustaa meidän mukana. On oikeasti niin kuin die hard Kotka-faneja. Se on kuitenkin se kotikenttä etu on niin suuri, että jos omat kääntyy heikolla hetkellä meitä vastaan vielä, niin mitä siinä sitten tehdään? Meillä on kuitenkin äärimmäisen hieno halli, meillä on äärimmäisen paljon katsojia, yli 1000 käytännössä joka pelissä. Jos he on meidän tukena alusta loppuun, vaikka olisi kuinka vaikeaa, vaikka oltaisiin 2-0 häviöllä ja vielä viimeisessä erässä 3. pelissä -15, niin jos ne huutaa ja ne kannustaa loppuun asti, niin silloin meillä on mahdollisuus voittaa oikeasti koko paska. Eli meteliä ja kapinaa karkkariin. Kyllä, nimenomaan.